That's cheating. No. Don't talk. Ja noin. Ja polvi oli pakko. 7-0. Eikö vaan niskaa pääsuoritettu heitto? Käänne juuri sinne kainaloihin. Hyvä sitoviin yrityksiin vaan. Minut täis Brit. Brit on tip top. Täällä liikettä vaan. Puolitoista metriä. Kaikki pelin vaan minuutti jäljellä. 2 minuuttia täis Brit. 2 minuuttia. Hienoa. Ja pidät siinä. Ollaan. Pisteet tuli. Aina tsekkaa aikaa. Vaata monta nyt. Mikko. Mikko. Hyvä. Mikko itse. Onko sillä vitsi? Älä Mikko. 3 minuuttia Brit. Puola aika läpi. Kai Tolvanen. Rääkitty kyllä Matti. Hah? Kyllä vettä. Rääkitty kyllä. Ja. Kom vi kvar val till Britt. Puusa hyppäämään sinne, jos. Oli korkaat. Hinga. Katso üle visata, minu suunas. Okei, nüüd läks ära konks. Siin küll välja. Äkki 9 minutit. Nüüd konks oli läinud. Sama koht, mis proovid üle visata. 2 minuuttia. Brit, 2 minuuttia. Sisse konks. Lyö. Toinen hakee niinku jotain supleksi. Ei tuu. Puolitoista minuuttia Brit. Käsi itsellesi. Tempasissa äkkinäisiä liikkeitä. Tempasi itsellesi käsi. Repasi itsellesi. Hyvä. Sitten käännät yhdempää siltaa ja polvi väliin. Polvi jalkojen väliin. Just sieltä. Samalla tavalla. Uudestaan vaan. Hyvä. Minut 10. Peaks vedu saama, vaata. Hyvä. 1 minuutti on. Minuutti jäljellä. Tuli edu, ei tullut. Brit sai edu.
On või? Priit juhid eduga. Keegi sai edu, aga teine ei saanud saada. 45 sekki. Tuliko siitä? Sulle tuli jotain. Kuka sulle edu pani? Valko sai sinna. Priit, tema sai edu. 30 sekki, Priit. 30 sekki, tööta. Enam ei ole midagi kaotada. Istu vastu jala üles. Nüüd. Kuskilt on vaja ära tulla nüüd, Priit. Millest? Ma ei tea. Võtta alt taati midagi, tule käpuli. Peaks Priit võtnud saama. 10 sekki jäänud. 10 sekki edu on vaja, või midagi. 10 sekuntia suomeksi. 10 sekuntia jäljellä. Kas nüüd pühkinud midagi? Pane jalg puusale ja läks. Aika!